veikkaan, että kalvisi aita striimeissä vai tunnetko liikaa aloiset tavallaan on tietyn roolin vanki? En mä koskaan kuitenkaan, että mä oon jonkun roolin vanki tietyllä tavalla. Et mä oon yleensä aika rento striimeissä. Mä vaan aina shiftaan sitten semmoiseen, niin että tota, jos joku sanoo kommenttikentässä vaikka että tapa itsestä tai jotain muuta. No en mä tiedä, mä oon sillankin rento jos kommenttikentässä joku sanoi, että, tota, että onko kiva olla neitsyt tai jotain, sit mä oon että joo, no onhan se kiva olla että et mä en viim viimeksi kosketin vahingossa naista kahdeksanvuotiaana tyyliin aina kättä kosketin, et, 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 silloin mä voin vaan vaihtaa sen johonkin semmoiseen muotoon, että mä alan selittää jotain, sitten vaan palaan takaisin asiaan tietyllä tavalla. Et mä yleensä, yleensä, teen sitä, että mä vaan valehtelen jotain tai heitä mitä tahansa juttuja, että et mä ikään kuin voin vaan päästä johonkin muualle kuin puhumaan jostain asiasta, mikä mä ei kiinnosta vittuakaan. Että mä ei kiinnosta vittuakaan alkaa puhumaan, että onko mä vai enkö mä oon tehnyt jotain. Mä en kiinnosta vittua, kun alkaa puhumaan, että onko mä vai enkö mä jonkun tietyn pituinen tai jotain tällaista. Mä ole yhtään kiinnostaa. Ja jos joku haluaa sanoa, että mä oon 130 senttiä, että mä oon vaan silleen, että ok, mä oon 130 cm, puhua jostain oikeasta asiasta tietyllä tavalla. Mä oon yhtään kiinnostaa puhua musta itsestään, siis silleen, äh, Joskus toki mä puran silleen itsestäni sellaisia asioita silleen, että mä oon miettinyt jotain asioita, Mä en ikinä koskaan hae chatilta kysymyksiä siitä, että miten te koette mua tai mitä, että me joltain, koska mä tiedän, että teiltä ei tule yhtään oikeat vastaavat sen asian suhteen. Mä teen sen aina kavereiden kanssa. Et mä kavereilta kysyn, että hei, koetteko että mä oon ollut huono kommunikoimaan tai koetteko että mä oon viime aikoina ollut bla bla bla, mitä tahansa, niin mä puhun sen aina kavereiden kanssa. En ikinä internet ihmisten kanssa, koska ne on ihan vitunkujalla kaikesta. Niin tota, niin, niin, no. Siis, niin, tää varmaan vastaa tää. En tiedä, onko tätä kysytty, mutta kysyn pois, oletko lähtenyt muun tv -stä? En ole lähtenyt. Tota. Mutta kyllä, mä siis, äh, kyllä, mä toki siis. Äh, sehän mitä mä niinku tietyllä tavalla koko ajan siis eks luota meihin? En luota. Mutta siis se mitä mä saan, niin on siis se, että mä kuitenkin tiedän, mitä chatti reagoi johonkin asioihin. Että jos mä sanon jotain tosi väärää asiaa tai chatti on vaan silleen, mitä vittua selität, niin kyllä mä heti siihen luotan. Että sen mä viestin, että jos joku ei, niinku suurin osa ei ymmärrä, mitä helvettiä mä selitän, kyllä mä luotan sitten siihen, että mä oon silleen, että okei, nyt mä oon kyllä jotain huonosti. Toki mä silloinkin saan kiinni, että jos chatti vaikka päätös, he he, vedetään tämmöinen yhteinen jekku, että vähän cash tai juhoa, niin kyllä mä silloinkin saan sen käsiksi, koska mä tiedän, että jos mä selitän jonkun asian yksinkertaisesti, mä tiedän, että mä oon yksinkertaisesti kyllä selittänyt asiat, se asian, että, niin kuin, näinhän selkeästi ei ole tota, tosissaan tämän asian kanssa. mutta kyllä sekin on siis vaikeaa, koska kuitenkin chatti on vaan tekstiä, mä en näe teidän naamoja, mä en te näe teidän, te teidän äänenpainoja tuu esille tekstistä ja kaikkea tällaista, niin toki se on silti hankala, että välillä ei välttämättä voi oikeasti kyllä saada kiinni semmoista vitsailustakaan. Face to face voi moni saada sellaisen vaikutelman ehkä, että on ylimielinen, enkä puhu paljon mitään, mutta en halua pahaa kellekään, mä vaan teen mitä täytyy, mutta joidenkin vaan klikkaa tai yleensä kestää kuukausia tutustua muuhun, kun niin paljon lukkaa pääsee. Joo, siis toi vaikuttaa siis siihen, että tota, ää, mulla on ainakin siis se, että mulla on tullut ehkä vähän myös väärin, vääristyneet käsityksiä itsestä, niin siis mä oon monesti kokenut, että mä oon paljon vaikeimmin lähestyttävä, aggressiivisempi ja ylimielisempi. Ja mä luotan siis nyt vaan lähinnä niin kuin muiden ihmisten sanomisiin, mutta kun mu he ei ole antanut palautteena tätä mulle. Et, äh, he enemmän kommentoi sitä, että mä liiottelen sitä, miltä mä vaikutan heille. Että niin mä luotan heihin täysin. Mä en voi tietää, <laughs> ovatko he vain mukavia, kun he sanovat tämä minulle. Mutta mä oon itse sen päätöksen, että mä mieluummin luotan muihin ihmisiin siinä, että mitä mä näyttäydyn ulkopuolelle, koska sitä on oikeasti tosi hankala itse arvioida. Voi toki olla, että se liittyy vaan muuhun. Voi olla, että jotkut ihmiset pystyvät tosi hyvin arvioimaan, että miltä hän vaikuttaa ulkopuolella. Mutta mä oon itse ainakin tottunut enemmän luottaa siihen, että miten ulkopuoliset ihmiset arvioimaa jotka siis tuntee, mutta erälläänkään ei, ei internetin ihmiset.